Tässä pystyy hyvin katsoa tätä kahden tuoreen nykyauton muotoillisia eroja, mutta myös sitten koko eroa. Eli valkoinen on startin käyttötestissä oleva Toyota Prius Plussa ja sitten punainen Mazda 6 kolmannen sukupolven sedan malli, joka on nyt startin koeajossa. Ja ajattelin, että tässä samalla voisi vähän myös sitten katsella näitä auton ohjaamoja. Niissäkin on aikamoisia eroja. Ja ihan lähtien siitä tunnelmasta, miltä ohjaamo näyttää, minkälainen fiilis. Sanotaan, että tämä on tämmöisen modernin nykyauton ohjaamo, joka on kumminkin aika tämmöinen perinteinen asettelu tai tunnelmaltaan ohjauspyörä, jonka takana mittaristo ja nyt sitten tämä muodissa oleva inforuutu tuolla keskellä ja sitten vaihdekeppi tuolla keskikonsolissa alhaalla normaalilla paikalla. Ja sitten jos siirrytään tänne Prius Plusan ohjaamon puolelle, niin näkyy hyvin ero. Eli ensinnäkin mittaristo ja keskikonsoli tai radio ja säädin elementti, ilmastoinnin säätöelementti löytyy täältä keskeltä. Ja tietenkin täällä Prius Plusissa kyseessä on tila-auto, niin istutaan vähän korkeammalla. Auto on vähän korkeampi kuin kutonen. Hyvin tämmöinen modernin näköinen hybridiauto ja tämä ohjaamo on sitä hybriditunnelmaa, jota näissä Toyotan Prius-hybrideissä on ollut. Eli aika futuristisen näköinen, vähän tämmöinen avaruusaluksen tunnelmaa tässä enemmän. Eli perinteinen auto, massakutonen nykyauto ja sitten tämmöinen futuristinen, nykyaikainen, moderni auto.